Tervetuloa takaisin! Jatketaan seikkailuja. Mehän oltiin nyt menossa katsomaan, että mitä luukun numero 2 takaa löytyy, jos osaan laskea ja jos... Kyllä, kato, ei hitto, tähän sessio lähtee oikein hyvin käyntiin. Mitenkä teillä menee? Mulla on taas tämmönen fucking väsypäivä. Mä vaan ymmärrän, miten se oikein toimii. Mä, niin kuin mä olin aamuvuorossa töissä, it's fine, tun himaa, ei väsytä ollenkaan. Päätän, että hei, hyvä, nyt ei väsytä yhtään, nyt saadaan vedettyä Final Fantasy hyvät setit. Meen keittää kahvia. Ja sitten... Joten tässä nyt on menetetty taas vähän päivänvaloa ja aikaa, mutta... No. Eteenpäin meneminen pienin askelin on silti eteenpäin menemistä. Vain viisaimmat lausahdukset tällä kanavalla. Mitenkäs me saatiin muuten se proficiency-bonus tähän miekkaan? Mä nyt en annut materioita katsomaan, koska mä muistan, että... Ne on vaan nyt vähän fakt, koska meidät on jaettu kahteen partyyn. Niin neljä ihmistä tarvii niitä. Joo, pitää vaan tehdä se counter-attack. Tämä selvä, joo. Otetaan, että... täällä on aika paljon kaikenlaista tämmöstä biomekaanisen näköistä roinaa. Tuleekohan täällä joku erittäin vekkuli ja siisti yksilö vastaan meitä sitten? Vai tuleeko useita pieniä kohtaamisia? Onpas iso portti. Sieltä toivottavasti joku ei juokse meidän perään yhtäkkiä. Tuolla on luuttia toisella puolella, sinne pitää päästä. Mut joo tosiaan, eli ennen tätä sessiota ne tuli asetettua semmoset salaman nopeet päikkärit tossa. Sen jälkeen vedin kyllä... Oh shit. Noni. Ja sen jälkeen tuli kyllä vedettyä kahvia tipasta suoraan suoneen, että kyllä tässä nyt pärjätä. Ah, no lisää näitä. Okei. Okay. Oh shit, parret! Please. Okei, vaihdetaan takas Cloudiin ja tehdään tota, niin nytte. Toi on hyökkäämässä just. Noni, antaa tulla vaan. Tässä pitää vähän yrittää taas, että saadaan tää hoidettua. Sen ja hyvä. Proficiency bonus. Piestääs tätä pikkasen. Ja sen jälkeen takas counterstanssi. Sä varmaan haluat purra saman tien. Ei, miksi se... Karkkaa mukava barretin kimppuun, ei niin saa tehdä. Counterstance! Oh, no hei, no hitto, sehän kävi nopeasti. No hyvä. Voidaan vaihtaa takas Harden Shea ihan tuota pikaa. Hitto, miten kova meteli. Pitää tsekata nyt äänitasoja vähän kuntoon. Tässä on poikkeuksellisen eeppinen meininki päällä tällä hetkellä. Oh, mä olen aivan haltioissani, hojo. Hyvä yritys, Barret. After contact? Minkä kanssa? Okei, okay, mihin me ollaan koskettu ja minkä pitäisi muuttaa meitä? Shit. Mutta tossa tuli mieleen, kun toi sanoi, että you should know this glass is bulletproof, niin tuli saman tien mieleen GTA San Andreaksesta se kohta, kun sä Katalinan kanssa käyt pöllimässä sen yhden tankkerin. Se tulee se äijä sieltä, että this here's bulletproof glass, so you can just fuck off, bitch, before I call the sheriff. Se on sopinut tohon. Okei. No tohon suuntaan ei pääse, joten niin kuin mä nyt, jos mä oikein niin kuin käytän mun aivoja ja niin kuin ongelmanratkon tämän ongelman, niin meidän pitää mennä tohon suuntaan. Vaihdetaan täältä takaisin tohon Hardedge. Se niin kuin kaikki muut statsit laskee tolleen kivasti. Mutta se normi ättäkki sitten vaan niin perusti nousee. Onks tää nyt sittenkään ihan niin kuin fiksu? Toisaalta Cloud ei käytä melkein ollenkaan hyökkäyspellejä. No vaihdetaan takaisin. Katsotaas, ice materiaa. Oh, kaksi icea, very nice. Poison subversion, steadfast assess time. Nopeasti katsotaan, onko täällä joku, mitä ehkä käyttää. Deadly dodge. Kyllähän se voice laittaa. Oh, refocus tosta. Selvä. Let's go. Erittäin tämmösiä hardcore kokeita meneillään tämän musiikin perusteella. Voit sä ottaa sen lootin, niin päästä eteenpäin. An astral cuff. What it do? Onko meillä jo ollut semmonen? Sieltä. Magic defense nousee ihan kattoon. Okei.
No se sama idea periaatteessa, siinä on se toinenkin joku braceletti, mikä sitten nosti fyysisen kestävyyden ihan tappiin muistaakseni. Oliko Barrettilla nyt mitään hyökkääviä? Lightningi, windi, okei okay, joo, hyvä, meillä on ice. Oh hei, hetkinen, joo, Barrettilla oli lightning, kyllä. Tossa tulee tommonen pyörivä vittupää taas. Vittupäästä puheen ole, hei hojo! Et voinut niinku silleen multijuussaa yhtä kammioa, sun on pakko käyttää sitä budjettia niin saatanasti ja hommata miljoona erilaista kammiota sitten. Hommataan näistä shokreista pikkasen ATPtä. Au! Se saakin niin silppua, mutta ne nurkkaan vitun ylikasvanut mänhäkki. Okei. Heisti, Barretti. Ja... no hemmetti soikoo. No kuule, miksei vaikka heistiä itteemmekin? Nytte Barretti pystyy spämmimään lightningia ihan pirusti, jos toi... hetkinen, mikä toi shockray tekee? Ootas nyt, kyllä tässä selvitä. Pitää... korjaaks sitä vai mitä se, mitä se tekee? Okei, hei, se lakkas pyörimästä, toi on hyvä juttu. Okei. Tehdään tälle äkkiä. Näin. Frey. Oh, totta kai se shokkas just Barret. No äkkiähän me tästä 2 megapotionia sille heitetään. Noin. Se nyt heittelee noita teriä ihan miten sattuu ja huvittaa. Tässä nyt pitää vaan saada nää hiilit tehtyä, niin että Barretti pääsee tekästämään tundakan. Sieltä tulee shokki. No. Sitten jos Cloudi ottaa tosta nopeasti vähän agro. Noniin, nyt sitten vaan. Tundaga. Erittäin hyvä. Toi on, come on, now that's damage. Vedäpä toinen saman tien siihen perään. Tosi cool. Aivan mahtava. Ja se on noin, siinä. Ja se on kuvaa ajan kysymys. Tuo on ihme ADHD vittupää vaan toi robotti. Ei vaan budjettia kyllä riittää. Hähän, se myönsi, että ne on leluja. Niin, mutta sehän kato analysoi sen combat datan, mitä se aina onkin niistä, ja tietenkin tekee seuraavasta mallista sitten paljon paremman. Täällä mitään muuta... oh! Haamu Barret. Taistelusta toiseen, eteenpäin. Tässä vaiheessa voitaisiin ehkä kiskasta muutamat haipotut. Jop. Sentään ton Red 13in HP:sta kai tarvi huolehtia. Sehän oikeesti on vaan tämmönen kiva maskotti, mikä juoksee meidän kanssa ympäriinsä. Kai se jotain damageekin silloin tällöin tekee. Oon mä nähnyt sen kästävän, tai tekevän jotain abiliteja myös. Se on varmaan sitten oikea partimemberi tossa seuraavassa osassa. Koska, no me ollaan aika varmasti loppua kohden tässä, niin ei sitten vaivautunut tekemään siitä ohjattavaa hahmoa, mikä on itse asiassa ihan fine tällä hetkellä. No damn right, Barrett! Tässä on varmaan joku juoni. Oh! Okei, hyvä, Red ehti sinne. Noniin, käypä suolistamassa, mutta sietä se vielä henki. Nyt pure sitä. Voi, niinpä tietenkin. Silloin joku tommonen... joku bodyguardi. No sehän pitää pistää paskaksi. Looks like Red might need our help up there.
No mitäs nämä tyypit on? Hei hei, te näytätte Sledgeworm. Okei, no nää pitää ensinnäkin varmaan pysäyttää jollakin tavalla. No. Vedetään nopea assessi niihin. Time to assess the situation. Mitä? Fuck. En ehtinyt. Au. Au. Okei, no. Ei tää seuraavalla kerralla. Tähän muuttuu ihan whack-a-moleiksi. Ja totta kai ne nääkin poisonaa. Okei, no niitten weakness on sähkö, mikä on erittäin hyvä uutinen. Ehtisikö vetää tohon? Come on! Yes! Hyvä. Okei. Hyvää damagea, no, että se on nytte pressured. Nytte. Äkki assess. Kiitos. I got your number, bitch. If a certain amount of damage to force it into a temporary rampage, which makes it susceptible to staggering. Okei, eli... Niin, se varmaan alkaa... Se, joko se jää pidemmäksi aikaa pinnalle, tai se alkaa poppaamaan joka paikassa tosi nopeasti, niin sitä ehtii siinä välissäkin sitten jollakin tykittää. Tää meinaa lyö mua! Hei, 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 probleema! Hyvä. Heitetään tota, niin tästä barretilla nyt sitten antidootti tolle samalla. Saadaan toi poisoni pois kiusaamasta sitä. Wow, ne aiheutti tommosen pienen shokkihoidon. Still skinny, että ei staggeröidytä. Mitä se teki? Ei noin saa tehdä, se on kiellettyä. Eiku Venna, tekikö se stopin? Siis se legit pysäytti Barretin. Voitko nyt kuolla pois, että mä pääsen hiilaamaan? Noin. Ehtisikö? Taisi keskeyttää sen. Cloudi kiskases totani siihen, vaikka toi focused. Ei, ei se on itse asiassa noin... Ei, kyllä se ehti. Varmaan tonne asti ehti. Sitten äkkiä prey. Just noin, disorderi. Vaihdetaan stylia ja pistetään se filex. Noin. Focus and trust. Ah, se oli, onko se just lähdössä? Se oli just lähdössä. Barretti levelas, hell yeah, dude. Sieltä tulee. Time to die, bitch. Just näin. Hyvä. Hitto vielä, sehän meinas oikeesti... Se tosiaan meinas käydä huonosti. Tää pysyy valppaana. Tää, voisin kyllä kuvitella, siis tässähän pelissä, jos tää menis hardilla, sähän et voi käyttää ite meitä. Voi vaan kuvitella, miten hiivätin vaikeeks tää menee lopussa silloin. Tässä nyt tietenkin toi meidän korkea taso on auttanut, että me ollaan pysytty hengissä ja voitu vaan mätkiä porukkaa. Mutta kyllä tässä nyt pitää silti pikkasen käyttää noita aivojakin, ei pelkästään lihaksia. Ei, ota sekin, ei... Ja nyt toi robotti on menossa takaisin sen luokse. Ja se meinaa tehdä ton pysäytystempun taas uudestaan. Ihan saletisti. Tää on nyt vähän raskaampi gauntletti tai... ankarampi alue muutenkin kuin se, missä Tifa ja Ääritti kävi. Onko se nyt vaan venaamassa siellä vai... onkohan ne päässyt etenemään mitenkä? Chain bangle. What it do? Chain bangle. Oho! Tämähän on paljon parempi. Hell yeah, dude. Okei. Okay. Katsotaanko me tänne jotain cooli. Ottaen huomioon, mitenkä lähellä tossakin nyt tilanteet kävi. Pitäisköhän... ottaa Cloudillekin toi hiili ihan varmuuden vuoksi. Niinku Megapotio nyt kyllä auttaa, mutta jos tollakin pystyy tekemään joku run, niin sehän on paljon parempi.
Ja ei se ole haittaa, jos se vaikka se saisi apetta tarpeeksi, että se vielä levelaisi, niin ei sekään, sekään missään nimessä huono juttu olisi. Täällä ei näytä olevan muuta. Joo, ei. Tai molemmat. Nauttii saletisti ihan joka hetkestä, kun on sadistinen paska. No mitäs nyt? Päästä pois! Siellä! Mä arvelinkin. No, se ei tapahtunut kovin kauan aikaa sitten. All right. Brain pod. Okei, toi aiheuttaa saletisti ton myrkyn. Okei. Assess, totta kai. Sähkö, luonnollisesti. A species created by Shinra's R&D division by installing a copy of a human brain into a tank. Its primary method of attack is to expel the waste matter that builds up in that... mitä? Se kastelee meidät aivomehuihin. Life siphon. Ei hyvä. Se meinaa, että se voi hiilata itseään tekemällä meihin damage. Onkohan tää ainut lajia? Tuskin. Ei hojo tyytyis vaan yhteen. Joo, ei. Ei varmasti. No, Cloudilla on taas myrkky. No, nyt välttämättä haittaa. Jos tuhotaan tää mahdollisimman nopeesti. Mitä kävi? Mitä? Minne se meni? Lällättääkö se meille? Okei. Okay. Ei mitään vittua. Hallusinaatio vai niitä on legit monta? This smells really fucking bad! Okei. Ei tää hätä oo tän näköinen. Rauhassa vaan. Triple slash! Hitto, toi ATP nousee nopeesti. Tietenkö se osuu niin moneen samaan aikaan? Triple slash! Maretti, voit säkin tehdä jotain. Jos haluut siis. Thundaga. Life siphon, joo, fuck off! Tu saa multa yhtään mitään muuta kuin turpaa, saatana robotti. Ja get the fuck out of here! Yippikaijei, motherfucker. Hyvä. Ja tosta voi mennä takaisinpäin. Halutaanko me tehdä niin? Ehkä koska ne siirti näitä juttuja, sieltä olisi voinut paljastua luutti. Let's go and see, shall we? Musiikki loppu. Me tarvittiin saada jotain hyvää sitten aikaiseksi. Eipä täällä luuttia näy. No, hyvä varmistaa. Kos mä oon varmaan valvottanut mua koko seuraavan yön muuten. No niin, me päästiin pois luukusta numero 2. Onko sitten taas tyttöjen vuoro mennä kolmoseen? Ei, kun hetkinen, ykkönen tai nelonen. Se ei ollut yhtään kiva. One step at a time it is. I don't see any elevators around here. No sähän katoit ahkerasti. No ollut taas tuolla siellä häppäräppärä. Jutellut pojista ja lakannut kynsiä ja Mowgli-medali. Kun se ilmestyy se kakara, mikä cosplayaa sitä Mowglia tänne. Hei, mä kasvatin mun bisnestä tänne. Mä tiedän, että mun ei pitäisi tietää tästä paikasta, mutta mä nyt vaan tiedän, älä välitä siitä. Paljastuu, että se on Final Fantasy 7 Remake Part 3 Secret Bossi sitten. No niin, nelonen. Elikkä tytöt käy varmaan avaamassa sen meille. Ilmastointikanava. Vanha kunnon Gordon Freeman taktiikka. Hei,
päästään täällä varmaan taas huilii. Huilailee. Siitä napataan vähän megapottuja taas, kiitosta. Hitto vielä, tää on kyllä siinä, niinku, pisteet hojolle siitä, että ne ketkä täällä selviytyy, pystyy myöskin oikeasti tienaamaan elantonsa, koska toi raha ei fucking lopu. Nyt täältä saa näitä, no joo, Supreme Geometric Bracelets. Kaikenlaista kivaa. Hei, tähän on partille parempi. Mulla on jo yksi. Kenellä se on käytössä? Se on Aeretilla käytössä. Otetaan sitten tommonen. Yksi kappale, kiitos, putoo sinne luukkuun. Barret, mä ostin sulle korun. Mitä tykkäät? Se on tämmönen ystävyyskoru. Hell yeah! Niin, consuming MP fills the limit gauge. Not bad, mut... Ne. Annetaan se vaikka sitten Aerithille, jos sillä ei... Ei sillä taida itse olla sellaista tällä hetkellä. Minne mä... Minne mä laitoin sen? Ei, hetkinen. Sori, se on tää armletti. Sori. Toi, joo. Joo, Aeritilla on oma runeen armletti. Siitä beret. Vanha kunnon. Magic Attack on noin kova. Tietenkin nuo äskeiset tappelut on kaikki mennyt. Tai no ei, kyllä se ei. Kyllähän paretti spämmität lightningin ihan huolella siinä. Yhdessä vaiheessa windia ei ole paljon käytetty. Tuntuu, että näistä kaikista näistä spelleistä, niin windi on ehkä vähiten sovellettava. Se on lentäviä tyyppejä. Ne ei tykkää ilmakuopista. Barrieri, healing, binding. No, me on kyllä barrieriekalla nyt paljon käytetty, johtuen juurikin siitä, että meillä ei ole sitä first strike-materiaa nyt, mikä olisi se super, yber, duper hyödyllinen. Meillä myöskään ei ole barretille nähtävästi käytössä mitään näistä materioista. No tosta vaikka Fat Chocobo sille, vai olisiko toi parempi? Näh, Fat Chocobo heijäs. Righto! No just ennen kuin otetaan tyttöihin yhteyttä, niin levätäs vähän. Meillä on kato pojilla on voimaa, mutta kestävyyttä ei nimekskään. Tää aina vähän huili. Voidaan nostaa 500 kiloa, mutta voidaan nostaa se vaan kerran ja sen jälkeen pitää ladata vähän akkuja taas. Joppa. Ei mitään. Tylsytin miekkahan turhaa. Okei, Red, vittiks mennä? Please. Sitten nopeesti, hyvä poika, sitä vipua siitä kiskaset tassuillasi. Kaikki ajallaan parret, vai me puhuuks sä Redille just? Tää Red kävi siellä vähän sen tassuilla käyttämässä sitä. Wow, mitä? Hei, mitä kävi? Oh shit! Oh, fuck! Okei, okay. No Red pärjää hetken aikaa, eikö se? Tundaga? Motherfucker, no you fucking don't. Noin. Au! Oh, okei, okay. Barret lahtas sen tonne rappusiin, hyvä. Oi, ei sinne! Väärä suunta! No, hypätään alas. Oh, no yhdet vaan, se hengaa tuolla. Okei, okay, you can see... oh, shit. Okei, okay, wow. Selvä, let's go. Okei, okay, äkkiä Tifalle nyt vaan. Ring, ring, ring. Tifa, you there? Red fell to your level. Can you try to get to him? Okei, okay, nähtävästi vaan täyskäännös ja menoks. Oh, no. Come on. Pakko rikko. Yeah. No niin, let's go! Meillä on molemmilla first strike, joten me pystytään pistämään nää ihan suohon saman tien. Aa, no niinpä tietenkin. Manavuoli molempi. Wow, mikäs disco se oli? Ei hitto, mä missasin täysin. Aa, se on vaihtamassa. Okei, no niin, no tulkaa nyt äkkiä sieltä. Heti kun ne aktivoituu, niin mä pistän tän Thunderin menemään. No! Tänään! Siitä! Fleeting Familiar.
Noin. Tifa äkkiä pistää sen romuks. Ylös nyt. Mene, mene, mene. Just noin. Oikein hyvä. Okei, se meinaa taas vaihtaa. Sieltä se tuli. Au! Mitäs muuten mun nyt piti käyttää? ATP-vardi? Au! Nää on vittumaisia! Tän kuvaa kästää, niin sehän antaa sen proficiency-bonuksen. Eikö se silleen toiminut? Siinä. Vau, wow, se oli epic. Joo, kesti vaan kauemmin kuin olisi halunnut. Okei, hyvä, toi Redi oikeesti pärjää itsekseenkin tuolla. Ei nyt loputtomiin, mutta me ei olla ihan niin hädässä. Ah, mitä rullaluistelijoita taas? Dive kick finish! Just näin. Voitko nyt saatana pysähtyä? Vitun spandex pelle rullaluistinten kanssa. Tulossa Red... Hei, voitko vähän siirtyä, että me ei käveltä suoraan niiden kynsiin? Käy... Oh shit, se aikoo kästätä. Noni! Aerith? Ota. Okei, selvä. Aerithi kerää äkkiä ton ATPn. Noin. Kästää tän. No niin, nyt siinä on toi. Elikkä käytetään tätä. No siis se antaa tommosen ison bonuksen sitten. Joo, mut se nähtävästi... Ootas. Jos mä nyt tässä kohtaa käytän tän. Joo, se okei, se nimenomaan imee Aerithilta sitä ATPtä sitten. Toi... ton kanssa pitää olla aika taktinen, että sitä voi käyttää hyödyllisesti. Ja se varmastikin se ATP, mitä sä saat, niin on, riippuu siitä, että... paljon tuolla Aerithilla sitä ATPtä on. Siitä. Lisää. Onko semi-aivottomia koekappaleita, kun en... Oi! Hyvä. Lisää tota. Niin Barrett ei voinut ampua tuolta ylhäältä alas. Actually, they just found the entrance to the fourth ward. But to unlock it, they have to access the central terminal, which they cannot do from their position. Maybe we can get to it instead. Maybe. Yeah, let's try. Opetilanne. Hypotionita onneksi riittää. Katsotaanpas nyt, onks toi Aerithin se... Okei, se on puolesvälissä toi ATP-vardi. No siis, niin, siis... sehän periaatteessa... Kun se kästää ton, niin joo, se voi auttaa... Se periaatteessa voi tehdä toi... Se periaatteessahan se antaa heistiä muille silloin. Periaatteessa, koska ATP muilla alkaa nousemaan räjähdysmäisiä määriä. Mutta Aerith ei voi tehdä sitten melkein mitään. Mä en ole ihan nyt varma vielä... Onko toi nyt kuinka hyvä skilli sitten? Tai ability? Joo, tässä onkin jo kerran piipahettu. Okei, niin, no kato, nyt me voidaan täällä komentaa Rediä menemään eteenpäin. No niin, poika, tees temppu. Hyvää mehua. Appelsiinimehua tänään. Ei täysmehua. Ihan funlightia, mutta piru vietää on hyvä. Mä oon viimeksi juonut funlight-mehuja varmaan oikeasti ammattikoulussa. Look, a monster! What the hell is this? I can't touch it. And it's not moving. Fuck! Still has plans for us, I presume. For the record, I don't like this one bit. All that remains is the fourth ward.
We must trust in Cloud and Barrett to see it through. All that remains, niin me mentiks ykkönen jo? Vai tultiks ykkösestä tänne? Mahdollisesti. Ehkä. Tai ehkä ykkösvardio vaan niin lame, että sinne ei mennä.